No niin, otetaan vähän tilannekatsausta auton kanssa. Tänne on lyöty vähän punttisysteemiä. Suohan ovi ja vähän pysymään kiinni. Sitten tätä ovea olemme vähän jääkistäneet. Tuulilasi alalaita on veetty rauvalla, pellillä ja rauvalla ja STP-matolla kiinteeksi. Vähän pitäisi jämäkämpi olla nyt tuo tuulilasi alalaita. Sitten lattiahan meillä on seuraavana tarkoituksena. Tänne tullaan niinku todennäköisesti hartsi jonni kivihiekka seoksen kanssa ja täytetään teiltä nämä kaikki montut, että sopi jämäköitettyä tätä. Ennenhän teillä oli vaneerit, mutta ne ei oikein pysynyt, kun ennenkin on ruuvata silloin tästä läpi. Nyt jos valaas tänne jonni hartsisysteemin taikka jonkun. Sitten passojahan sinne on tullut tuommoisia Bride SV318 siihen. Muutama kappale sinne. Koteilla muokattiin 18 sille ja. Tänne olisi tulossa sitten varmaan vahvistinpuolihonnit tähän seuttuun. Sinne pitäisi tulla 20 000 80 000 wattia, jotta sitä väliä ei vielä ole vauhdistimet tiedossa, mutta akusta sinne joutuu ehkä vähän laittamaan lisää vielä. Ehkä. Nyt vähän riippuu, että miten sinne tullut. Kutosen pämppärihän tämä boksikin nykyään, että se kierrättää tuolta portti. Sen takia on tuossa tuommoinen lootikko. Sitten sinne ostas etupään vehkeet tulossa vahvistimet. Sitten tämä on talven aikana tarkoitus nyt just se rupesi nostelemaan tuo ilma, että päästetään tuo pohja itse oman kuntoon. Aika mätiin jo tämä veheen. Korjaillaan nämä kaikki peltihommat tästä ja sitten muolattaa yli koko auto. Ja. Ovipahviakin olisi tarkoitus vähän ehkä muokata jossain välissä. Keskiäni koteilla on isommaksi jotain tuonne, mutta ei ole vielä suunniteltu, että mitenkä se tapahtuu jotain. Ja. Mites muuta tästä nyt olisi kerrottu tossa. Tänne vähän lyötti uretaania joka paikka. Joka väli, että saadaan tiiviiksi. Ja. Sitten konehuoneeseen tilasin shortshifteriä ja hilipettä. Uudet umpiot on tullut. Tästä olisi nyt vähän tarkoitus tänä talvena tehdä semmonen niinku ulkonäöllisestikin siistin näköinen vehe. Pikkusen paappaluukki ollut nyt lähivuosina tämä kun ei ollut rahaa. Tai olisi varmaan ollut, mutta on vähän mennyt kaikkeen muuhun se rahaa kuin auton laittamiseen. Uutta kontin luukkua on. Semmoista suunnitelmaa vähän tehtiin tuossa, että joo, ei tämä sui kiinni edes nyt. Semmoista suunnitelmaa vähän suunniteltiin, että tekisi tähän jonkin pienen tummennuksen. Ja laittaisi nuo vahvistimet sille tähän lasille tavallaan ei otti ledit tuohon, että se niinku paistaisi tavallaan tuosta luukun läpi piätteet. Sitten jotti päitepaneelit vielä tähän. Ja yrittänyt tehdä semmonen siistin näköinen tästä autosta jotain jollain tavalla.
kun tätä ollaan nyt rakenneltu silleen niinku Soinin puolelta, että Soinin puolelta ollaan tehty vaan tätä ulkonäköön paljon panosteltu, mutta nyt alkaisi olla sille vähän sinne päin, jota mä aato jääkistelty, että tätä uskaltais ehkä ruveta nyt vähän ulkonäöllisesti tekemään siistimmäksi. Tää jotta kuvia laitella vielä tähän yrittää editoida, että pystyy näyttämään sitten noita, että miten me ollaan toteutettu noita jääkistyksiä sitten. Olisikohan tässä nyt muuta vielä mitä tähän osuus kerrottu. Tuullasiräjät, että ensi kesänä se on varma. Se on niinku sovittu homma jo, että se räjähtää ensi kesänä. Mutta eikä siinä. Sitten voimme taas toivoa, että 19 TDI kestää jollain tavalla, että pystyis käymään sitä vähän soittelemassa. Kyllä me sovittiin jo sekin, että jos tähän moottoriin hajii, niin se kyllä vaihtaa tuonne vielä, että ei lopu tämän tarina vielä silloin. Ei lopu vielä siihen, jos moottori hajii, että se kyllä vaihtaa tuonne. Ainakin. Mutta joo, tämmönen tosi tärkeä video taas, että piti vaan vähän näyttää, että mitä tähän on tapahtunut. Kun edellisessä videossa taittiin tehdä sitä 6x15 boksia tuonne, sitten se kuvaaminen vähän jäi. Kaikki jäi, sitten siellä oli 6-15 tuumasta ja soiteltiin niitä joku viikko. Sitten purettiin pois, kun ei soinut tarpeeksi. Nyt siellä on sitten vähän jytäkämpää. Vaneeria on tuossa lisäyty tuonne koteelloon hieman, että nyt on 9 senttiä on tuo passolevy. Ja sitten pitäisi vielä jotain varmaan kikkailla tuonne, että sopi jämäkäksi. Vähän mä en oo ottaa periksi tuo koteella. 8000 wattilla kokeiltiin tai siis suurin piirtein ihan arviolta heitä, että suurin piirtein sen verran meni ehkä tehoja noille passoille, niin jos sillä teholla antoi aika hyvin periksi kaikki. Niin voipi vaan kuvitella, että jos se vielä 2 tai 3 tai 4 kertaa vielä se vahvistin teho tuonne, niin suopi vähän vielä jääkistellä tätä vähettä, mutta joo. Sillä tavalla. Pitää kokeilla, että jos osaisi kuvata näitä videoita vähän enemmän, että saisi kontenttia tänne kuvailtua. Mutta joo. Eipä mulla muuta niin. Eiku hei.